Ei ole heinän voittanut. Ei. Pii. Kissat on vähän loukkaantunut koirassa, ne ei oikein sisällä nyt. Pii on käynyt kyllä, mutta kisu ei nyt. Vaikka aluksi olikin, mutta kisu on arempi. Onneksi kuitenkin käy tuossa syövässä ja on tuossa tallillona. Pii. Se rupes aurinko paistamaan. Äsken satoi vettä. Nyt se kisu meni tuonne sireenipuskan alle. Ei näe. Pikkukoira on sisällä. Katsotaanpas. Ootellessa tässä ootellaan yhtä juttua. Johan sinne on ruvennut kasvamaan. Sipulit on jo hyvällä alulla. Tuossa näkyisi olevan porkkanoita nuo. Nuo. Eikö ookin arsi? Punajuuret on tullut. Ja härkäpavutkin on ruvennut nousemaan. Vai punajuuret vai mangoldit? Kumpi jos mie laitoin? Eikö me panna molempia? Niin varmaan. Joo, nyt rupeaa taas tuulemaan. Sataako kohta? Nyt on viilempi keli tänään. Ihan mukava keli. Onko nuo kuusen niinku kukkia, kato tuossa? Kerkät on jo isoksi mennyt. Nyt on tommosia jänniä. Ja kävyalkuja on. Ne on kukkia nuo yhdet. Ovelia, nuoria käpyjä. No sitä näköjään miekin katoo, että nyt tekee alaskin käpyjä. Iso kuusi. Tässä vielä nuo vadelmat istuttaa, ne tuli tässä. Jonnekin tuonne, ehkä tuonne perunapenkin viereen. Laittais riviin niitä. Ne oottelee siinä. Isillä on piparia. Valmuska. Missä se hallitus on nytte? Ei oo viisikko missä. Kato haukka mikä lentää tuolla. Tuossa muuten saattaa olla haukka. Eikö tuo oo? Mistä nyt saa tähän kiinni? En saa kiinni sitä tähän. Ei näy. Tää käyvät tuolla haudalla kahtamassa. Eilenpä niin parit kukat. Näille uusimmille vaan. Täällä pitäisi nimittäin... Pitäisi sen Rimmerin kanssa Artti täällä joskus käydä. Mut sille, että mie on mukana, että vaan hautakukkia katko. Ai miten ihanasti on näitä, siis näitäkin kukkia on jo. Nämä on minun mielikukkia, nämä. Nämä ihanat on mielikukkia. Onko se yksi
yksi erikoinen kukka nousi tähän. Ai niin, missä se oli se? Se oli joku tuota... Sehän on tuolla edellä. Joku orkidealajihan se oli. Missä se näet? No siinähän se on tulossa. Kato, tuossa kohta kukkii. Kohta kukkii tämä. Se on siinä vaan uskollisesti joka vuosi. Niin, sitä ei pidä siitä hävittää. Mansikoita siellä on ja... Ai kun näitäkin on taas. Minä taaskaan muista näiden nimeä. Ne on jotenkin semmosia, että minä muistan niitä. Täällähän ne näätä ja tintti lepää muitten kerran. Siinä on näätä. Tuojoutas tuosta pois. Tuojoutas pois tuosta. Noita kukkia laitoin eilen tähän ja toin tuon patsaan. Tintillähän olikin jo patsas. Itikat. Tintti kattelee siinä. Laitoin sillekin näitä kukkia. Laitan tuon. Siellä on Darska yksi kissa. Ai, täällä kastuu. Nää on kyllä ihanaa niittyä tää, mutta niin kun tästä joutas näitä renturuusuja esimerkiksi pois ja näitä korkeita. Seve ja huu on siellä. Tää on tosissaan nyt nämä haudat täällä niin ihan täällä piilossa. Kamala, kun tähän siis mamma ja papa hautakin on jäänyt tänne pihlajan alle ja papalle toin patsaan kanssa tuohon. Siellä on lady, on jo tuolla kuusen alla ihan syvällä. Siinä on hepat. Hepat. Oi. Nyt on kova. Joka paikka jo märkänä. Iita siellä viimeisimpänä. Iitukka. Niin se vaan aika kulluu ja eläimet häviää. Niitä sitten muistellaan. Sitten tulee uusia. Ei sitä ilman elukoita ihminen elää. En tiedä miten sitä sitten jos Martasta aika jättää, että miten sitä ilman hevosta pystyy olemaan. Joo. Siinäpä. Niin, siihen varmaan, mutta entäs mie? Helppohan sinu sanno. Jännä ilma. Tällä puolella on aurinko ja tuolla puolella on pilvet. Ollaan tässä justiin välissä. Taitaa vieläkin olla itikoita täällä. Joo, nää pitää meidän vähän raivata. Tuossahan on tuo, kato tuo kissa, niin tuon kuusen alla on se toinen kissa. Siinä on kyllä keltainen kukkamerkkinä. Jossakin piilossa. Mikä se nyt oikein on matkalla? Me ajattelin, miksi et siihen heti lähtenyt, mutta siihen odotin, että se nousee. Se on aija, kun se on alhaalla. Äkkinäinen arva jo, mistä on kysymys. Särkän myllystä. Eli siemenet laittaa se nyt käyntiin. Katsotaan, miten se on talvekin. Olisiko tämä auennut, tämä ovi tässä on? Joo, tänne vasara. Päätöpä olla vähän jumissa. Mille me se kaakas? Tää on joku vasara. Vasara? Korvat kiinni. En minä. Aija, et se rupee hakkaamaan sitä. En. Joo.
vähän nää. Joo, niin vähän nyt tota ilmaa pikkusen tänne. Meillä on kyllä aika lämmin. On. Katto on suorastaan lämmin, kun on tuo aurinko. Niin tää rupee tästä pyörimään, tää hihna pitää muistaa varoa. Suo tuolle ja... Joo, annapas mie tuun sinne mässä kuvaamaan. On siinä vielä jotta kiiltävää tankin pohjalla. Tää vähän lisää. Missähän mulla on? Mitä sä etit? Ei kun mulla on sellainen ratti jossa se... Ratti. Ja kun minä tänne varasin semmoisen oikein siis teräksisen, sinkityin semmoisen vanhan. Niin. Se olisi tähän rekvisiitta oikein hyvä. Nyt tuossa ei tarvitsisi olla jäähdytysnestettä seassa tuossa vedessä. Ei, mutta eipä sitä oikein poskat kannata sitä mihinkä ne laittaa. No niin, mutta pitää tiukasti ovi kiinni, ettei vaan kissa mene sinne. On siinä se suoja, minä äsken otin pois sen siitä. Missä siinä suoja oli? Tähän nostin sen suojan. Kans, siin. Joo, okei. Okay. Eihän mie huomannut. Joo. Tuonne, kun se tuo karkkiin. Liian lähellä onko sijoittu kuvaa. Pistää tuonne vähän. Pikkusen vähän tuonne pohjalle öljyä. Joo. Oliko siitä loppu? Niinhän tuonne. Okei. Lähteekö tuolta polttoainetta tulee? Taitaa hanaa purkkaan tuolla. Pitäisikö istahtaa tähän? Sieltähän se virtaa, pikkuhiljaa täyttää. Vielä virtaa. Tulee mieleen se ohjelma. Joo. Vanhat ukot vielä virtaa. Se oli itse asiassa hauska ohjelma. No, se ruppii jo täyttymään. Joko lähtee? Kyllä lähtee. Tuo kiinni tuolta, ettei pölisi tänne sisälle päin. Joo, tuo huuru ei ole terveellistä. Mitä olympia sanoo tähän? Kato se melkein jo niinku siinä. Ettei jalat jää väliin. Joko lähtee? Onko sulla mitään roskajauhoa tai roskajuttuu tähän? Että... Sulla hihnat pyörii jo. Tehdään ihan oikeita jauhojakin myöhemmin.
niin me emme siis noin jauhot tai sanoin. Pistähän rutisemmaan. Pieni unikaveri, päivä unikaveri, päivä unikaveri. Nyt me Ainan kanssa otetaan välillä pienet paikkarit. Otetaan pienet paikkarit, niin. Otetaan. No, nyt on herätty. Mitähän kautta tässä nyt näkee sitä videoja. Pieni koiranpentu. Sait siellä tehtyä mitään? No vähän sitä takaa luukkuu hioskellut tuossa. Vai takaa luukkua? Pientä korjaantumista ja oikeantumista on havaittavissa. No, se on hyvä. Olisiko se hyvä? Ei, tänään ei ole Ailalle maisunut mikään ruoka. Ei herkkupalat eikä mikään oikein. Se kyllä yöllä söi aika hyvin kaikki. Entiset ruokas, se näkyy olevan yösyöjä. Yöllä leikkii ja syö.
uskaltaa paremmin. Niin. Mutta ei niin arka vielä. Niin on arka tyttö vielä. On tämä arka tyttö. Äitin vieressä se kiinni on. Nukkuu vaikka kuinka pitkä aika, kun vaan sopii olla siinä. Niin. Ja kohta lähtee sitä taluuttamaan. Täällähän on näkyy ilta viilentynyt. Välillä nyt artsi taluuttelee. Vähän tottuu, kun se artsi ja vähän pelkää miehiä pelkää. Aha, kisu juoksi siellä. Hirmu vauhilla. Äitikin kävelee täällä. Niin. Aina istuskelle ja kuulostelle. Minnekä se Martta on hävinnyt? Nyt olisi hyvä Martta olla tuolla ulkosalla. Hyvä, no, tekikö pissin? Hieno! Hieno! Ei, onpas mie tänne meni. Aila! Minun äiti! Aila! Minun äiti! Tule tänne! Minun äiti! Nyt tuli vähän pelko. Pahasti meni siihen. Tuonne jäi. Ai, nyt. Että kun minä vähän nyt pelkän. No, katsotaan, jos sitä nyt tutkittais. No, aina se aina vähän kattoo ja sit se vähän niin kuin kysyy itse, että mitä nyt? Niin. Tämmöstä tää on tää ulkoilutus. Tässä vaiheessa vielä niin. Ja kun se on, se isi on niin jännittävä. No se on jännittävä. Jännittävä, niin. Kakka kun tulisi, niin olisi hyvää. Tää on paljon kasvanut tämä puu tässä, mutta eihän tää ole se sama puu. On se meidän. Onko se? Miten se näyttää niin erilaisilta tässä? Tuolla on se, mikä katkaisi mun tuolla. Mikä se on, mikä, missä se, eikun niin, tuolla. Mie rupesinkin niin, että tääkö se oli, mutta. Sinnehän on muuten käpyykki. Niin. Niin, on pieni kävyalaku. Ei, kun tuossa on tällä puolella on ihan katohan. Oikea käpy, no niin onkin. Niin, ja siellä ja tuossa. Mitenkin se noin pienestä alakkaan tekee? Niin näköjään tekee. Ja tuollakin on. Tuolla. Voi, eihän tää oo minun pituinen. Itse asiassa tuolla on yksi vanhakin käpy tuolla alareunassa. Niin tuolla on, joo. Niin on. Ne nuorina aloittaa. Niin. Tästä raivattiin näiden puitten alta. Nythän tää on mukava. Mukavan näköinen tämä paikka. Tää oli ennen semmonen turreikko, ettei tästä ei päässyt läpi. Nyt sitä on mukava kulua. On. Tää on oikein kiva nyt. Linnut siellä laulaa. Itikathan täällä syö. Jonkun monen tuuli onneksi on. Tuuli auttaa tuossa itikka-asiassa. Mennäänpä. Niin kuulen täällä vähän. Äiti tulee takaan. Takapiruun. Siihen nähden mitä se oli, että se ei ensin kävely ollenkaan. Tuohan on jo ihan edistystä. Me yhtenä aamuna tässä jo tunti käveltiin eestakaisin. Silloin ei ollut vielä raivattu näitä. Niin oli nimittäin aikamoista tällä näiden oksien seassa.
Tuossa on näitä oksia. No, tänne päin lähdetään sitten. Mennään vaan tänne päin. Aila määrää tahdin, aila määrää. Niin. Olisikohan se heppa ollut tuolla? Niin. Aila tyttö. No, hyvä kun liikuttaa, ees jonnekin päin. Niin. On. Se on kaikki on harjoitus. Niin. Tässä on mukava paikka koiran sitten olla, kunhan se tuota kottiutuu. Katella hevosia. Tässä ne ennenkin juoksi, mutta tää pääsi turreutumaan sitten, kun ne ei tuota enää juossu. Tämäkin paikka. Viimein oli nämä koirat niin rauhallisia jo ne niin. Vallat, että ne ei paljon. Ei. Niinpä menen katsomaan, onko niitä heppoja. Sitä heppoa. Tuommoinen kasa niitä puita saattiin tuosta. Missä? No minäpä tiedän. Tässäkin oli sitä turreikkoa. Turreikko oli tässäkin. Mä oon täällä koirilla mitä kierrellä. Tulee aina tänne. Silloin kun me Ailan kanssa oltiin, niin se pitkä hevosen kanssa oli sille, että katteli toisiansa. Kattelivat toisiansa ja kanaat tuli siihen. Aila, minua itsi. Tule tänne päin. Kato, äiti on täällä. En mie tänne halunnut. Tuliko kakka? Ai ku hieno! Hyvä! Hieno tyttö, hieno! Hieno! Pelottava tämä homma, niin. Mutta... Kehu oikein sulle. Kiltillä äänellä. Kun miehet on niin mörreä äänisiä. Ei sitä tiedä mitä sitä Ailalle on tapahtunut. Silloin pienenä vauvana, kun se on hylätty. Niin... metsä, niin joku mies on voinut sen sinne paiskata vaikka. Elä silitä ihan pään päältä, mieluummin sivustani. Silleen, kun se saattaa taas pelätä sekin. Niin. Ennen kuin se tottuu. Hii, pieni lepakko korva. Linnut laulelee siellä sulle. Kyllä Ailalla hyvää on täällä. Hyvä on täällä, niin. Nyt mie syön ruohoa. Kylläpä se nyt tuulee. Se on ihan hyvä tuo tuuli. Vähän vähenee itikat. Sieltä on pahaa mennä kuule, älä tulepa tänne päin. Nyt mie tähän pitkälle pötkään, varohan että nilikkojas. Tulehan Aila tänne, tule. Aila, Aila, tule tänne, tule. Kun itikat syö. Eipäs näy hevosta. Onkohan se lähtenyt tuonne? Se on lähtenyt mettään päin. Koska se ei ole tossa. Se olisi tullut jo katsomaan.
itikat syöpi. Niin, jos me päästäis tänne, tulehan tänne, tulehan pentu. No sieltä joo, hyvä. Hyvä, se on hyvä, tulehan. Lähettäpä tänne. Tulee aina. Minä aitsi. Ei perhana, ai. Meikäläisillä kun nää koivet ei pelaa. Ja kun ei äitin koivet pelaa. Tule aina, vino aitsi, vino aitsi. Hyvä. Hyvä. Ei hätää. Tule tänne, katsotaan jos heppa tulee. Aiku hyvä. No se kakaatti. Hyvä. Kylläpä se on reipas tyttö, hieno tyttö. Hieno. Joo. Ai, kutittaa nuo itikät. Pitää vaan päätänsä raapi. Itikat tykkää, kun on lyhyt tukka. Tämmöstä tää meidän kesä on nyt. Sopeutetaan koiraa. Kyllä se aina kattoo ja kysyy, että onko tämä näin. Onko tässä nyt todellakin käveltävä näin. Tämmösiin tunnelmiin. No nyt se taas vähän pelkää. Kai se on lähettävä itikat syö. Niin, vähän ruohoa pitää syödä vielä.